Oikein mahtavaa päivää. Se on Mapo täällä. Pelataan nyt katsojemme klassiehdotuksilla. Joten tässä olisi niin kuin näette Intervention, sitten siinä on FMJ, sitten on MYSI Akimbot ja Stunit ja Throwing Knife. Joo. No eiköhän sitten testata vaan. No jaha, puukota sitten vaan. Ei se mua haittaa muuta kuin, että kaikki haittaa toi, hitto kun sä puukotat. Ja sit toi saatanan kämpperi. Joo no, ei siitä sen enempää ruveta protestoimaan. Jokaisella on oma mielipide, miten haluaa pelata. Joo. Ja katon nopeasti, onko minulla mikki päällä. Oha se päällä. Onneksi. Viddu. Ootana. Jos tuolla throwing knife kerran tuokin, niin eiköhän siis pelaa throwing knifein mukaisestikin sitten. Emme jaks kämppiä tässä. Kui minulla voi mennä niin hienosti? Minkä takia? Okei, minä voi sanoa se, että mä en oo ikinä ollut hyvä pelaaja niinku snippunkaan. Ja toikin pöllis sen sitten. Eikö mä saanut siihen sitä assistia? Ui! Selästä tulee. Tätä lagga joo. Tää lagaakin oikein helvatisti. Joo. En ole silti protostoimaan, ei mulla syyt siihen. Kun viime video meni siihen protostoimiseen, niin... Mitä? Ninja Kid, katsotaas. Ha, ihan varma hakkeri. Tosta mä voin syyttää kyllä hakkeriksi, se on pakko sanoa. Hän vaan siellä auton takaa eikä tee mitään ja sit vaan siitä vampuu vaan. Meillä on friendly ase 130. Haha, toivotaan aika hyvin siis. Ui, perhana. Ihme, etten kuollut sentään. Joo. Mun mielestä... No niin, no. Kyllä sekin ihan hyvä on. Vittu. No siellä heinäpaaluilla kämppiisi. Mut en mie sit siihen taas protostoi. En mie taju miksi mä sanon koko ajan protostoi, mutta se on vaan niin jännä sana mun mielestä. Ja tuskinpa sillä nyt on väliäkään. Entä tuo mun kaveri? 115. Mä vedän vittu 008. Vittu. Joo. Voitais peliä näinkin tästä.
Mikä se oli? Jonkun javellinen. Oi juma! Oi! Mitä? Miten se nyt mun taakse vois päivänä? Niillähän on ihan omatkin päivänit, ei tarvittuisi taakse tulla. Hei! Vittujen kevät. Pulsaat. Tuu, tuu, tuu. Tuku, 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 tuu. Tuu, tuu. Tuku, tuu, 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 tuu. We win this match. But I don't do anything. Joo. Ja siitä muuten ajattelin myös sanoa, että mä en varmaan rupea tekemään ikin tommosia englanninkielisiä kommentaareja, koska mä nyt luulen, että mun enkku on aika helvetin paska, niinku suoraan sanoen. Totta kai mä nyt saan sitten protestoida omaa englantiani. Ja taas mä sanoisin, vittu toi on hauskaa. Joo. Sori. Joo. Mutta. Ja sitten siitä, että Mitä? Käyttäis mun sitten sitä interventioniikin. Vois ruveta käyttää loppupeliä tätä pistoolia. Menis aika hyvin. Mut joo, kiitos että lähetitte mulle näitä, tai näitä klasseja. Ja jos haluatte jatkossa näitä, niin lähettäkää minulle sähköpostia, laitan tohon descriptioniin mun sähköpostiosoitteeni, niin voitte lähettää jos haluatte. Joo. No ei tässä sitten muuta, pelataan täällä nyt loppuun tästä näin. Hei! Mä testaan, jos mä saan finalin tästä näin. Let's play knife. Ui! Siinä on! No se tietysti on tuolla. Mä oon pahoillani, mulla on vain 10 minuuttia aika kuvaa, kun mä en oo ostanut vielä tätä koko versioa. Joten mä sammutan tämän kuvauksen nyt. Ja no, nähdään sit seuraavaksi. Moro!